Sivukujia ja katuväyliä, Deltron Debris. Koko City oli matriisi kyklooppisilmäiselle datastriimille. Jokainen pedersiaali kulki katuväyläänsä suorasuoten neuromatriisissa. He tiesivät sen hyvin ja olivat valmiita augmentaatioon. Fuck, joku oksensi kameran alla. Liikaa juustoa ja laakeria, superrikkaat, niin kai. Fuck, taksikuski katsoi sivuikkunasta ja painoi nappia. Minne mennään? Taksi hyrisi kuin puoliksi unessa oleva peto. Istuinvalot hehkuivat neonsinistä kuin värähtävä uni, johon joku oli piilottanut totuuden. Kuskin niskassa oli pimeästä hohtava puolikuun muotoinen implantti, ja kojalaudan hologrammikello näytti 0244 Deltron Standard Time. Minne mennään? Ääni kysyi uudelleen. Tällä kertaa takaa, kuin se olisi tullut seinän läpi, ei kuljettajasta. INFP-reitti. Silloin kun sydän kuulee kaupungin hengittävän. Viedään meidät sinne, missä muistot putoavat hiljaa kuin lumihiutaleet, mutta eivät koskaan sula, vastasi ensimmäinen matkustaja, herkkäreunainen uneksija, jolla oli kvartsinen sydänprosessori ja silmissä 1,000,000 tarinaa, joita kukaan ei ollut vielä kirjoittanut. Ja taksi liikahti, kadut taipuivat kuin unessa, talot hengittivät, ja koko Deltron näytti siltä, kuin se olisi kuunnellut heitä takaisin. ENFP-reitti. Eteenpäin vain, minne virta vie. Sivupenkiltä kuului nauru, kepeä, värikäs, joka rikkoi neonvarjojen jähmeyden. Unohda karttakuski. Aja sinne, missä mikään ei ole ennustettavissa. Haluan nähdä sen paikan, jossa ajatukset syttyvät itsestään, kuin kipinät, kun kaksi ideaa osuvat toisiinsa väärässä kulmassa. Taksi kiihdytti. Se ei enää seurannut teitä, vaan ajatusten painovoimaa. Kaupunki avautui kuin portti toista portista, kerroksia ilman kerroksia, valot, jotka vaikuttivat olevan peräisin huomenna syntyvästä tulevaisuudesta. ENTJ-reitti. Logiikan ydin keskellä metamorfoosia. Kolmas matkustaja tarkisti HUD-heijasteita, kuin olisi lukenut strategista karttaa. Kuuntele, hän sanoi. Äänessä lempeä, mutta teräsytminen varmuus. Jos tämä on uni, se on informaatioverkko, joka testaa meidän 3 suuntaa. Tavoite ei ole paikka, tavoite on yhteinen vektori. Kuski nyökkäsi ja hetkeksi aika hidastui kuminauhaksi. Se venyi, värisi ja napsahti sitten uuteen asentoon. Kenttäuni avautuu. Taksi sukelsi syvemmälle Deltron Debris-verkkoon. Katujen heijastukset muuttuivat vesipinnoiksi, joissa näkyi heidän varjonsa, mutta myös heidän ajatuksensa, kuin mielen hologrammit olivat päättäneet kokeilla näkyväksi tulemista. Kuski puhui viimein. Olette perillä, kun ymmärrätte, että määränpää on siellä, missä 3 mieltä kohtaa yhden totuuden. Ja mikä se totuus on, kysyi ENFP silmät kirkkaina. Kuski painoi uuden napin, taksi pysähtyi sillalle, joka ei ollut äsken olemassa. Lopun näky, Deltronin kolmijako. He astuivat ulos, neon usva tanssi sillan alla. Ilmassa oli kuin ääretöntä kimmeltävää dataa. INFP näki polun uniin, ENFP näki polun energiaan, ENTJ näki polun rakenteeseen. Ja kaikki 3 polkua johtivat samaan pisteeseen, valoon, joka ei ollut kaupunkia, vaan heistä itsestään kasvatettu. Loppulausahdus. Taksin hologrammikello vilkkui 0244 0245. Taksi sulki ovensa ja kuski, tai ehkä vain hänen varjonsa, sanoi heille. Kun 3 ideaalia yhtyy, kaupunki avaa oven jonnekin parempaan. Se on Deltron Debris laki. Ja he lähtivät sillan suuntaan 3 mieltä, 3 sydäntä, 3 reittiä, 1 suunta.